Kanssani on Sirkka-Liisa Savinen, Porin Teliän seurakunnan ystävyysseurakuntaryhmän kantavia voimia ja pitkäaikainen seurakunnan luottamushenkilö ja Satakunnan Suomi-Unkari-seuran puheenjohtaja. Ja ajattelin kysyä sinulta, Sirkka-Liisa, että miten tämä ystävyys Porin Teliän seurakunnan ja Äkärin luterilaisen seurakunnan välillä aikanaan syntyi ja millaisia muotoja se on saanut tässä vuosien ja vuosikymmenten varrella? No, aika laaja kysymys sinänsä. Tämä on varmaan yli 50 vuotta vanha, tai oikeastaan lähes 50 vuotta päivälleen, kun tämmöinen henkilö kuin Pauli Happonen täältä ja sitten kirkkoherra Kaijala teki ensimmäisen vierailun tänne Egeriin. Ja se taas, minkä takia Egeriin mentiin, niin se johtuu varmaan siitä, että se oli juuri Porin kaupungin ystävyyskaupungiksi valittu. Että tämä oli varmaan ensimmäinen tarkoitus. Ja toiseksi näitä kirkollisia suhteitahan on ollut jo 30-luvulta asti sitten Suomen ja Unkarin välillä. Milloin nämä sitten virallistettiin, nämä suhteet Porin Teliän seurakunnan ja Äkärin luterilaisen seurakunnan välillä? Se on ihan pikkusen mulle kyllä oikeastaan se tapahtui vasta sitten 80-luvulla. Silloin ainakin yleensäkin nämä ystävyyssuhteet näiden seurakuntien välillä, niin ne alkoi silloin 81. Lähetettiin kirjeitä ja sitten siellä oli näitä kortteja ja ystävyyssuhteita solmittiin jo silloinkin näissä vaiheissa. Joo, täällä onkin tallella arvokasta arkistoa, ihan tätä vanhanaikaista paperikirje, postia Unkarista ja kortteja. Sitten täällä pidettiin pihaseuroja ja kerättiin kirkkokolehteja jo ihan tuossakin vaiheessa ja lähetettiin semmoista pientä avustusta sitten tänne ystävyysseurakunnalle. Se on niin paljon pienempi tämä Ägär sitten, kun ajatellaan, että siellä on noin 300 jäsentä varmaan ollut laajimmillaan. Tässähän muodostui kerran, kun tämä nykyinen kirkkoherra Bela Sandor Aklan, eli hän käyttää myös nimeä Alexander Aklan, niin hän oli täällä käymässä, niin silloin tehtiin ihan tämmöinen virallinen sopimus sitten, että meidän ystävyysseurakunta potista, jos näin voidaan sanoa, niin annetaan semmoinen tietty pienehkö summa, niin, joka on siellä kuitenkin ollut iso summa. Sitten tietystikin me ollaan viety sinne aina, kun ollaan käyty matkoilla, niin joskus alboja, joskus peräti niin kirkon katon korjaukseen, pieni rahasumma. Mutta sinänsä se taloudellinen avustaminen ei kuitenkaan tässä ole se homman ydin ollut, eikä varsinkaan tänä päivänä, vaan ystävyysseurakunta työ korostuu juuri tällä ystävyydelle, vastavuoroiselle jakamiselle ja sille, että me vierailemme toistemme luona ja rukoilemme säännöllisesti toinen toistemme ja seurakuntalaistemme puolesta puolin ja toisin viikoittain. Tähän me olemme sitoutuneet. Kohtaava ystävyysseurakuntatoiminta on luonteeltaan tällaista kirkon ja seurakuntalaisten ruohonjuuritason työtä, että se on eri taso kuin kirkko kokonaisuutena ja kirkon johtajat neuvottelemat, mutta ystävyysseurakuntatyössä me kohtaamme tavalliset seurakuntalaiset, tavallisia seurakuntalaisia ja seurakunnan työntekijät toinen toisiamme ja saamme rikastua siitä yhteydestä ja yhteisestä uskosta. Ja tämä on saanut muotoja myös rippikoulun järjestämisessä Äkärissä, kun 2017 täältä oli melkein 40 nuorta siellä. Ja olit mukana, millainen muisto siitä jäi? Joo, mä olin vähän mukana semmoisena vanhaisena, kun yleensä rippikoululeireillä on isosia, niin tarvittiin sellaista, kuuli tätä Egerin tuntemusta 5 eri matkalta jo silloin olemassa. Ja nuoret oli todella innostuneita ja heille jäi varmasti semmoinen kirkkohistoriallinen ja uskonnollinen tietämys kanssa sieltä, kun käytiin Basilikassa, roomalaiskatolisessa ja käytiin Serbi-ortodoksimuseossa ja kirkossa siis siellä myös. Ja käytiin kalvinistikirkossa, jossa myös oli esityksiä. Sitten vielä tässä luterilainen kirkko ja sitten vielä minareetti. Siinä oli keskellä
keskellä. Sinulla on siinä tällainen lehtileike, kun Ekerin kirkko sai urut. Milloin se tapahtui? Joo, tämä olikin kyllä semmoinen matka, että tämä ei ole enää ruohonjuuritasoa. Tässä oltiin jo aika korkealla, nimittäin tämä Ekerin luterilaisen kirkkohan aikanaan tämä Lajos Garam, voitaisiin sanoa vanhempi, koska tämä matka oli sitten nuoremman aikaan saama, niin oli puolisonsa kanssa isoilla kiertueilla, 400 eri kiertuetta, niin, tai siis konserttia Suomessa, niin hän oli hankkinut koko kirkon varat sitten tuosta 30-luvulle, ja se kirkko valmistui viimeinen päivä, tai vihkimisjuhla oli viimeinen päivä kesäkuuta vuonna 1940. Ja sitten niin tämä poika ajatteli, että hyvänen aika, siellä ei ole urkuja, ja siellä vaan poljetaan harmonia. Ja niin hän sitten puuhasi tämmöisen Ekerin urut kannatusyhdistykseen, ja siinä oli iso määrä ihmisiä, ja sitten lähdettiin viemään näitä urkuja tai oikeastaan vihkimään niitä, ja meidän seurakunta pääsi mukaan, koska se oli ystävyysseurakunta sitten siinä. Palasimme Sirkka-Liisa sieltä keväisestä ja kesälämpöisestä Äkäristä muutamia päiviä sitten 40 hengen ryhmän kanssa onnistuneelta matkalta. Millaista yhteistyötä tähän matkaan sisältyi? No, tähän matkaan sisältyy aika paljon musiikillista yhteistyötä, eikä se ole mitenkään uutta tuon Äkärin kanssa, koska vuonna 1994 oli Telian kamarikuoro käynyt edellisen kerran siellä. Tosin nyt siellä tässä porukassa oli mukana korkeintaan 5 henkilöä näitä ennen käyneitä, ja sitten on käsikkäin kuoro käynyt tämä kuulovammaisten kuoro, jota tämmöinen Tuula Pulkkinen meidän seurakunnasta on johtanut, ja se oli ollut suuri ihme silloin siellä Unkarissa, kuinka voidaan siis kamarikuoro ja käsikkäin kuoro yhdessä sitten esiintyä. Karkoitettu on jo pois, ja aamun piuru kirkkaudessa soittaa, kuin itse taivaan kansi sois. Yön vallat aamun valkeus jo voittaa, sun päiväs koittaa, oi synnin maa. Nyt meillä oli tämä kamarikuoro mukana, ja ensimmäinen kosketus tähän musiikkiin oli jo tuolla Suomen suurlähetystössä Budapestissa. Siellä sitten kuoro lauloi kansanlauluja ja sitten Finlandia lopuksi, ja samaan aikaisesti mustarastaat sitten viserteli siellä ympärillä. Ja sitten siitä siirryttiin Äkäriin, ja siellä sitten oli tämmöinen musiikki-ilta, eli meidän kuoromme teki siellä sitten suuren vaikutuksen taas, että kirkko, tämä pieni kirkko, johon mahtuu oikein tiukasti, kun mietitään, niin 150 henkeä, niin oli ihan täpösen täynnä sitten ihmisiä. Niin. Sitten me vietiin tuliaiseksi sinne seuraavana päivänä, eli messun jälkeen, niin tämmöinen valtavan pitkä, mittojen mukaan tehty alttariliina. Ja Saimme ihanan lahjan Ekärin kanttori Vikin maalaaman taulun luterilaisesta kirkosta Äkärissä, ja ensi sunnuntaina, kun täällä ystävyysseurakuntatyön merkeissä vietämme kirkkokahveja, niin julkistamme tämän kirkkomme Koivula-salin seinälle. joo, ja täällähän on sitten hienosti laitettu Jumala ompi linnamme. Tämä Lutherin virsi yhdistää meitä molempia seurakuntia kyllä hienosti. Siellä, missä kristityt kohtaavat, saadaan olla kaikkien aikojen vaiheissa ja paineissa yhdessä siunausten sillalla.